Terve kaikille! Tänään asennetaan Minecraft ilmaiseksi! Hienosti. Noin, avataan selain. Hienosti. Tää linkki tulee olemaan tuolla alhaalla kuvauksessa. Kato se sieltä. Mennään kohtaan Downloads. Pitää ensiksi asentaa Java. Minecraft ei toimi ilman Javaa. Painetaan tuosta noin. Agree and start download. Noin. Noin. Java sen. Avauttaa hetki. Ei kestä kauan. Joo, kyllä. Tulee tuollainen ärsyttävä viesti. Se ladaa, se ladaa, se ladaa. Install. Downloading. Tämä on pakko tehdä, muuten Minecraft ei toimi. Koska Java. Vittu. Asentaa. Asentaa. Noin. Nyt on Java. Jee, Norton. Todella nopealla toimittaas. Sitten mennään pari taaksepäin. Tää tyhmä laitetaan toi tyhmä tonne. Sitten klikataan tätä näin. Minecrafter Launcher. Klikataan sitä. Että lennon se tällä kertaa työpöytään, että se näkyy paremmin. Tallenna. Noin. Laitetaan tää Chrome 6. Katsotaan kuinka kauan tää edistyy. Tätä peliä ei voi pelata niin kuin tää on valmis. Tämä lataus on pakko odottaa. Vitun odotus. Vituttaa. Vituttaa. Ei pysty. Ei jumalauta pysty. Ei pysty. Ei jaksa odottaa. Ei jaksa. Vauhtia ja vaan asennu. Noin. Nyt se on asentunut hienosti. Close. Noin. Nyt. Tuossa on se. Noin. Klikataan sitä 2 kertaa. Ei noin. Vaan näin. Avaudun nyt. Avaudun nyt. Noin. Se on vähän hitaalla, koska Java on vähän hidas. Mä avasin 2 ikkunaa, on ihan sama. Kuten näkyy, mä oon jo se kirjautunut sisään. Jos tää haluaa tehdä uuden tilin, sä voit laittaa ihan miten tahansa salasanan tai käyttäjänimen. Kaikki käy ensimmäisen kerran kirjautumiseen. Tai mulla on tää jo kerran kirjautunut joskus 100 vuotta sitten. Mä vaan poistin sen niin sillain. Mutta noni, nyt. Se käynnistyy. Se käynnistyy. Mojangi. Yksi peli. Lyö yksi maailma. Hommasti. Kuulostaa kyllä aika hyvältä. Pelaa valittua maailma. Noin. Näin se toimii. Mä lopetan 4 minuuttia. Ulu. Noin. Noin, kaikki kamaa tuolla löytyy noin.